Tämä projekti on ollut mulla työn alla tai aloittaminen on ollut työn alla jo pidempään. Ja yksi suurin syy siihen, että mä haluan nyt tehdä jotain vihdoin viime mun epäjärjestelmällisyydelle ja huonolle ajankäytölle on se, että mä huomaan, että lapsen syntymän jälkeen niin mä oon tullut, mulla menee enemmän ja enemmän aikaa siihen, että mä etsin tavaroita ja mä arvioin, että mulla varmaan menee vähintään puoli tuntia joka hemmetin päivä siihen, että mä ravaan ympäri kämppää, yritän etsiä milloin omia vaatteita, milloin vauvan vaatteita, lapsen vaatteita, milloin jotain työkaluja tai ruoanlaittovälineitä tai kännykkää tai kameran akkua. Ja jos miettii, että se olisi puoli tuntia päivässä ja 7 päivää viikossa, niin se on 3,5 tuntia viikossa. Se on aika paljon aikaa, mitä mä voisin käyttää johonkin järkevämpää. Ennen vanhaa mä olisin tarttunut tähän toimeen niin, että mä olisin vetänyt kaikki kamat tuolta kaapista ulos ja käynyt hakevia ullakolta kaikki siellä olevat vaatteet ja eteisen kaapista olevat kaikki vaatteet ja kellarista kaikki vaatteet ja vetänyt sellaisen hirveän kasan tuohon olohuoneen keskelle ja sitten alkanut siitä lajitella, että mitkä mä annan jollekin tuttavalle ja mitkä vaatteet heitetään roskiin ja mitkä vaatteet niin kun menee johonkin varastoon ja näin edespäin. Tuon metodin ongelma on se, että päivän päättyessä mä olisin ollut vasta sen pinon ehkä puolessa välissä hyvällä tsekällä. Ja sitten olisi pitänyt mennä nukkuun ja aloittaa aamulla uudestaan siitä pinosta. Ja loppujen lopuksi mä olisin todennäköisesti päätynyt tunkemaan kaikki takaisin sinne kaappiin. Seuraavan 25 minuutin aikana mä aion ottaa tuolta kaapista sellaisia vaatteita, joita mä tai mun lapsi ei enää käytetä, niin pois. Tai joita me ei käytä nyt pois. Ja mä laitan ne vaan mustaan jätesäkkiin ja se jätesäkki menee kellariin. Kun mä oon saanut ton kaapin järjestykseen, niin seuraava askel, joka ei tule tapahtumaan tänään, mä tiedän sen jo, on hakea aina sieltä kellarista yksi säkki kerrallaan ja käydä se yksi säkki kerrallaan läpi ja lajitella se kerrallaan. Tällä tavalla mä pidän sen mun tehtävän tarpeeksi pienenä, niin että mun ei tarvitse varata siihen kerrallaan niin hirveän montaa tuntia. Ja sillä lailla mä myös varmistan sen, että mä saan sen oikein sen projektini vietyä aina askel kerrallaan loppuun, jolloin ei seuraa sitä, että sit seuraisi vaan lisää kaaosta. No niin, ootteko te valmiita kauhean kaapin avaamiseen? Eli tässä on äidin puoli kaapista. Ja sitten täällä on lapsen puoli kaapista, tosin ylhäällä on äidin vaatteita. Turkki on vintage turkki, eli ketut on kuollut 100 miljoonaa vuotta sitten. Varsinaiseen raivaamiseen meni 2x25 minuuttia. Mutta koska toi meidän nuori herra, niin hän on nyt kulmahampaat puhkeamassa ja hän on vielä toipumassa oksennustaudista. Silloin mulle tuli näitä keskeytyksiä. Mutta mä tein sen, että aina kun tuli keskeytys, mä panin sen ajastimen niin kuin pauselle ja sitten jatkoin siitä taas, jolloin mä tiesin, että mulla oli oikeasti mennyt vain se 25 minuuttia sitten, kun lopulta hälytys soi. Eli tänne pusseihin mä heitin sitten kaikennäköistä kamaa, jota mä en juuri nyt tarvitse, tai poika ei tarvitse. Lapsen liian pieni sukka. Mekko, josta mä oon aikanaan tykännyt tosi paljon, mutta esimerkiksi viime kesänä en varmaan käyttänyt kertaakaan. Silkkikankaan palanen, jonka mä sain jostain valokuvaussessiosta, jolla varmaan voisi tehdä vielä jotain topin tai jotain, mutta ei silläkään mitään syytä olla mun vaatekaapissa. Villatakki, jolla on varmasti käyttöä ensi talvena, mutta nyt me ollaan menossa kesää kohti. Ollaan jo huhtikuussa, enkä usko, että tarvitsen sitä nyt juuri nyt, siksi sekin on näissä säkeissä. Nämä säkit saa nyt lähteä tuonne meidän isoon kellarikomeroon odottamaan sitä päivää, kun mä alan sitten säkki kerrallaan käydä sitä kellarissa komerossa olevia tavaroita läpi. Tärkeintä oli nyt saada vaan mahdollisimman paljon tilaa tuonne kaappiin, että mun on helpompi sitten lajitella ne vaatteet, laittaa ne oikeisiin kohtiin. Eli kaapissa on nyt huomattavan paljon enemmän tilaa. Tässä näin mulla oli vaatepino oli suurin piirtein johonkin tänne saakka. Seuraavaksi mä alan sitten järjestellä näitä hyllyjä. Eli nyt mä oon suurin piirtein laittanut vasemmalle puolelle pojan tavarat ja oikealla puolella omat tavarani. Ja mun olisi ihan hirveä kiusaus mennä tonne eteisessä olevaa kaappia ja tehdä sille sama. Mutta mä hillitsen itseni ja sen sijaan keskityn siihen, että mä saan tämän kaapin tämän päivän aikana mahdollisimman hyvää kuntoon. Toinen kiusaus mulla olisi nyt jatkaa sit vaan suoraa tekemistä. Mulla on ollut ennen taipumusta siihen, että mä teen kerralla ihan hirveän isoja projekteja ja otan niin kuin liian ison palan tavallaan nieltäväksi. Ja sit mä lopuksi, mä saatan saada sen tsäkällä loppuun hirveällä sisulla ja kurilla ja taistelutahdolla. Mut sit mulla on aina semmoinen olo, että nyt,
nyt mä oon niin väsynyt ja nyt mä en enää halua tehdä tätä uudestaan. Mutta tällä kertaa mä hillitsen itseni ja menen nyt juomaan pienet pullakahvit ja sitten jatkan tämän kaapin parissa. Eli nyt mä käytän kaapin kimppuun ja tavoitteena on se, että ehkä noin tunnin, puolentoista tunnin päästä tämä kaappi olisi organisoitu niin, että siellä on kaikki tavarat oikeilla omilla paikoillaan ja että me itse tiedät, mitkä ne paikat on. Ja mä en vielä ihan tarkkaan tiedä, että miten mä nyt teen tänne, että olisiko mä niin kuin hyllyn kerrallaan ulos ja sitten laitan takaisin, mutta eiköhän se oikea tekniikka löydy tässä tehdessä. Ja mä teen sen nyt taas niissä 25 minuutin pätkissä, niin sitten se homma ei ehkä tunnu niin isolta ja ahdistavalta, tai ei tunnukaan. Jihuu, kaappi on nyt kunnossa. Mä tein sen. Siihen meni kokonaisuudessaan 3x25 minuuttia. Mutta koska eräs nuori mies ja osin muutkin perheolosuhteet vähän vaativat enemmän huomiota, niin mä tein sen sitten pienissä pätkissä ja kello on nyt lähennys vissiin 9. Ja kaappi on siisti. Jee. Mä päädyin tekemään tämän järjestelyn niin, että mä aloitin tuolta alimmasta laatikosta, joka mulla on housulaatikko. Ja otin sen ensiksi tyhjäksi ja laitoin sinne vaan housut ja sitten tungin ne muut sinne omiin laatikoihinsa. Sitten mä otin seuraavan, missä oli mulla hameet ja otin sen ulos ja taas niin kun laitoin sinne hameet ja tungin taas sitten muut järjestykseen omiin lokeroihinsa, kunnes mulla oli sitten kaikki laatikot käyty tälleen läpi. Mulla on taipumus siihen, että mä alan optimoida, että mä alan etsiä niin kuin parasta mahdollista tekniikkaa. Ja usein sitten käy niin, että kun mä oikein optimoin, niin mä en tee sitä juttua ollenkaan. Koska mulla menee kaikki aika siihen, että mä yritän keksiä, että mikä on nyt se tehokkain tapa. Kun tää on kuitenkin aika pieni kaappi, niin mä ajattelin, että mä menen nyt vaan suoraan duuniin ja suoraan asiaan. Ja teen sen mieluummin kuin että alan miettiä, että onko tämä nyt optimaalisin tapa tehdä. Mutta mä uskon, että jos te itse teette tämän saman omalle kaapille, niin etsikää ihmeessä tapa, joka tuntuu itsestä hyvältä ja toimii. Kun mä järjestin tämän kaapin ja kaivoin sieltä, jätin sinne vaan ne vaatekappaleet, joita mä vilpittömästi rakastan ja joista mä tykkään, niin nyt kun mä katson tätä kaapia, mulla tulee niin hyvä fiilis, kun mä oon sellainen, että vitsi, mulla on paljon kivoja vaatteita. No niin, 3 viikkoa on kulunut ja kaappi on ihan siisti. Tää on valehtelematta mun enkat kaapin siistinä pitämisessä, vaatekaapin siistinä pitämisessä. Ja ei tehnyt edes tiukkaa. Siihen on 3 syytä, että tämä kaappi on pysynyt näin siistinä. Ensimmäinen syy on tietenkin se, että mä heitin täältä kaiken sellaisen vaatteen pois, mitä mä en juuri nyt käytä. Kun siellä ei ole sitä ylimääräistä roinaa, niin silloin tavallaan ei tule sellaista niin helposti kaaosta. Mä löydän kaiken nopeasti ja sitten mun on myös helpompi pistää tavarat takaisin, kun ei tarvitse survoa liian täysiin laatikoihin vaatteita. No, toinen syy on tietenkin sitten se, että kun se kaappi on siisti, niin se on helpompi pitää siistinä. Jos olette kuullut sellaista Broken Windows-teoriasta, niin se näköjään pitää vaatekaappeihinkin. Eli Broken Windows-teoria on se, että jos jollain alueella jätetään ikkunat korjaamatta, niin vähitellen se koko paikka alkaa ajautua kaaoksen valtaan. Ensiksi tulee graffitit ja sitten tulee irtolaiset ja sitten tulee rikolliset. Ja lopulta koko mesta on hajalla, vaan sen takia, että niitä hajonneita ikkunoita ei ole vaihdettu ajoissa. Ja mä uskon, että tämä sama sääntö on nyt pätenyt tähän kaapiinkin. Eli kun mä en ole päästänyt sitä yhtään kaaukseen, vaan on aina laittanut ne tavarat takaisin paikalleen, niin silloin se kiusaus alkaa kerryttää vaatteita väärää laatikkoa tai vaan tunkee vaatteita sinne, niin on niin paljon pienempi. 3 syy, minkä takia mä uskon, että mä onnistuin, on se, että ensimmäisen viikon ajan mä otin joka aamu valokuvan tästä kaapista, joka teki sen, että mä tiedostin paljon selkeämmin, että miltä se kaappi näyttää ja onko mulla siellä vähän jotkut vaatteet meinannut mennä väärin laatikoihin. Eka viikon jälkeen, kun mä lopetin sen tekemisen, niin jotenkin se vaan jäi päälle, että katsoi sitä kaappia vähän eri lailla kuin ennen. Kun ehkä joskus ei ole edes kattonut kaappia, vaan avannut sen ja penkonut äkkiä läpi ja ottanut tavaroita pois. Eli 36 vuotta siihen nyt meni, että meikäläinen oppi pitämään vaatekaappisen järjestyksessä edes 3 viikon ajan, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Eli mitä tästä opimme? Jos minä pystyn pitämään vaatekaappini 3 viikkoa järjestyksessä, niin kyllä sinäkin sitten pystyt siihen. Kiitos kun katsoit ja toivottavasti tästä oli sulle jotain hyötyä.